erittäin merkittävänä haasteena ja semmoisena haasteena, joka on globaali ja se vaatii silloin myöskin globaalit toimenpiteet, että se haaste pystytään jollakin aikavälillä saamaan hallintaan tai jopa ratkaisemaan. Terästeollisuudessahan silloin kun malmipohjaisesti tehdään terästä, niin siinä malmipohjassa teräksen valmistuksessa tai oikeastaan raudan valmistuksessahan syntyy aika huomattava määrä hiilidioksidipäästöjä. Eli se on niin kuin meidän sektorille sellainen hyvin kriittinen kysymys, minkälaisia päästövähennystoimenpiteitä otetaan käyttöön. Ja jos nyt lähdetään siitä lähtökohdasta, että meillä on vahva usko siihen, että tulevaisuudessakin terästä tullaan tarvitsemaan edelleen. Pitää rakentaa uutta ja parempaa infraa. Maapallon väestö kasvaa jatkuvasti ja teräs on semmoinen perusmateriaali, joka on niin kuin kaiken infran taustalla oikeastaan. Niin tässä tilanteessa on hyvin keskeistä, että huolehditaan siitä, että ei tehdä semmoisia päästövähennysmekanismeja, jotka vaarantaa kaikkein tehokkaimpien toimijoiden kilpailukyvyn kansainvälisillä markkinoilla. Yksi merkittävä osa tämän ongelman ratkaisua on se, että meidän pitäisi saada kansainvälinen kattava ilmastosopimus aikaiseksi ja siihen riittävän sanotaanko tasapuoliset päästöjen vähennystavoitteet ja toimenpiteet, jolloin muodostuisi kansainvälinen hiilidioksidipäästöhinta ja se taas edesauttaisi sitä, että tehokkaimmat toimijat pärjäisivät markkinoilla riippumatta siitä, missä päin maailmaa he toimivat. Ja me ei olla siinä tilanteessa vielä ja epäilys on, että vaikka Pariisissa sopimus saavutettiinkin, niin menee ehkä 10 vuotta ennen kuin käytännössä ollaan siinä tilanteessa, että ne toimenpiteet on otettu käyttöön, niin me tarvitaan Euroopassa nyt vielä sitten tämmöisiä hiilivuodon estomekanismeja niin kauan, että tämä kilpailuasetelma on tasapuolistunut eri maanosien ja maiden välillä. Mutta se on meille erittäin kriittinen kysymys kilpailukyvyn kannalta. Me ollaan kehitetty meidän toimintaa jo kauan tehokkaaksi. Ja tällä hetkellä me ollaan maailman tehokkaimpien toimijoiden joukossa, kun sitä mitataan, että paljonko syntyy hiilidioksidia tuotettua terästonnia kohti. Et siinä mielessä me ollaan tietysti, niin kuin voi sanoa, että me ollaan aika hyvissä asemissa tämän suuren haasteen edessä. Mutta miten se on näkynyt SSAB:n toiminnassa, niin ei se käytännössä ehkä vielä ole kovin paljon näkynyt. Mutta nythän on näköpiirissä se, että kun mennään seuraavalle päästökauppakaudelle, niin ilmaston päästöoikeuksien määrä edelleen vähenee ja päästöoikeuden hinta todennäköisesti lähtee tästä jonkunmoiseen nousuun, niin kyllähän se sitten lisääntyneenä kustannuksina tulee näkymään. Ja ongelmassa on vielä se ulottuvuus, että kun me toimitaan kansainvälisillä markkinoilla, niin me ei pystytä näitä lisääntyneitä kustannuksia viemään meidän tuotteiden hintoihin, jolloin meidän täytyy se niin kuin sitten oman toiminnan tehostamisen kautta aina pystyä se menetetty kilpailuetu ottamaan takaisin. No tosiaan tuossa mainitsinkin sen, että tämmöistä jatkuvaa parantamista oman toiminnan tehokkuuden lisäämiseksi tehdään koko ajan. Ja se on tosiaan työtä, jota on tehty kauan ja jota tullaan tekemään koko ajan. Mutta sen lisäksi, jos jotakin tämmöisiä merkittäviä avauksia nyt mietitään, niin tässä ihan vastattain huhtikuussa oltiin mukana käynnistämässä tämmöistä projektia, jossa tutkitaan, että voitaisiko vetyä käyttää hiilen sijasta raudan pelkistämiseen. Ja jos tämä onnistuisi, niin sehän tarkoittaisi sitä, että hiilidioksidipäästöjen sijaan syntyisi vesihöyryä siinä prosessissa. Tämä on semmoinen pitkän aikajänteen tutkimushanke, mutta jos se onnistuu, niin se kyllä aika lailla sitten ratkaisisi tämän terästeollisuuden hiilidioksidiongelman, mutta se on vielä pitkän matkan päässä. No paljon riippuu tosiaan siitä, että koska ja minkälainen se kansainvälinen ilmastosopimus on, joka sitten saavutetaan. Mutta kyllähän me siihen tietysti uskotaan, että kun me ollaan tehokkaita toimijoita, niin meillä on
on tosiaan hyvä kilpailuasema markkinoilla siinä vaiheessa, kun se kilpailuasetelma on tasapuolinen kaikkien kesken. Mutta ennen kuin siihen tilanteeseen päästään, niin tarvitaan sitten, sanotaanko, että viisasta ilmastopolitiikkaa Euroopassa, että turvataan sen siirtymäajan se eurooppalaisen teollisuuden kilpailukyky. No kyllä meillä siinä varmasti rooli on, että SSAB on erikoistunut erikoisteräksiin, tarkoittaa erikoislujia teräksiä ja kulutusta kestäviä teräksiä. Ja näiden meidän tuotteiden kautta me ollaan kyllä osa sitä ilmastonmuutoksen hillintää, sillä erikoisluilla teräksillä, kun tehdään rakenteita, niin ne rakenteiden seinämät voidaan suunnitella ohuemmiksi, jolloin sitä rakenteesta tulee kevyempi. No siinä tulee kahdenlaista hyötyä. Ensinnäkin tarvitaan vähemmän terästä sen rakenteen valmistamiseen, jos käytetään standarditeräksiä. Ja toisekseen, kun tämä kevyempi luja rakenne sitten liitetään liikkuvaan kalustoon, niin saadaan kevyempiä ajoneuvoja esimerkiksi, joilla on tietysti pienempi polttoaineen kulutus ja sitä kautta sitten pienemmät hiilidioksidipäästöt. Eli sitä kautta meidän erikoisteräkset on niin kuin osa sitä ratkaisua. Ja sitten taas, jos mietitään meidän kulutusta kestäviä teräksiä, niin niiden elinkaari on pitempi kuin standarditeräksistä valmistettujen tuotteiden elinkaari. Ja sitä kautta sitten, kun katsotaan koko elinkaaren aikaisia ympäristövaikutuksia, niin ne on pienemmät kuin standarditeräksillä ja myöskin hiilidioksidipäästöllä.